Moikka ja tervetuloa tänne Islantiin. Täällä ollaan Reben kanssa nyt aloittamassa meidän Laukavegure Trailia. Ja justiinsa tultiin tänne meidän ensimmäiselle yöpaikalle ja saatiin pystytetty teltta, niin täällä alkoi sataa. Täydellinen ajoitus. No niin, arvatkaas mihin me ollaan saavuttu. Mihin muuallekaan kuin kuumaan lähteeseen. Tässä meidän leirintäpaikan vieressä on ihan tämmönen luonnollinen kuuma lähde, että me mennään sitten vielä ennen meidän lentoa sinne Blue Laguniin, mutta sehän nyt on semmonen ihan spa-paikka, niin täällä kiva, että täällä oli tämmönen. Tosiaan tää vesi on niinku täällä muualla silleen ehkä semmoista uimahallin kylmän altaan lämpöstä tää vesi, mutta sitten tässä kohtaa tuolta kuumaa ihan vitun kuumaa vettä, niin tää ihan jopa melkein väliin polttaa, kun on niin kuumaa. Ah vitsi, tuolla kuumassa lähteessä oli ihanaa, me lilluttiin siellä niin kuin varmaan joku puolitoista tuntia, tai siis ainakin puolitoista tuntia. Ja sinne tuli sen aikana vaan kaksi ihmistä, ja nekin oli ehkä joku 5 tai 10 minuuttia siinä korkeintaan, ja sitten lähti menee. Sen jälkeen on ollut vähän kylmä, kun perusko ui, ja sitten täällä vielä sataa ja tuulee ja kaikkea, niin vähän kylmä. Käytiin tuossa tekee vähän iltaruokaa, ja tälleen mä tulin nyt tänne teltan sisälle ja makuupussiin vähän lämmittelemään. Täältä sai tämmöset rannekkeet, että niin kuin meidän pitää maksaa tästä joku, mitäköhän me maksettiin, mut silleen pikkasen, että me yövytään täällä teltas, niin tää niinku maksaa. Mut tää on silleen ihan kiva, että täällä on niinku, ainakin tässä niinku yöpaikassa, niin täällä on niinku kunnon vessat ja suihkut ja sit tuolla on semmonen niinku iso katos juttu, tai teltta katos juttu, missä on niinku ruokapöytiä, että voi mennä tekemään ruokaa. Tämän päivän vaellusosuudesta jostain tuolta kaukaa me ollaan tullut tänne ja sitten tähän ennen kuin lähdetään ylittää tää nyppylä ja syödään vähän tässä välipalaa. Kahdeksan ja puoli kilsaa takana, 3,5 kilsaa edessä. Ja ai että, miten ihanaa tämmönen lumimäki nousu. Ihan lemppareita. Saukkoja availla ennen tätä nousua. Joo, Rebe päätti avaa tuolta. Mä mietin, että mikäköhän tuolla on. Mä haluaisin kyllä nähdä, kun tossa on toi kyltti ja tuolla joku tommonen kunnon luola. Sinne ylös taas vaan. Siis ihana näky, kun tämä mökki näkyy nurkan takaa. No niin, yövyttiin tosiaan nyt täällä, mihin eilen saavuttiin. En kuvannut sen enempää, mutta eilen vaan pystytettiin teltta. Täällä tuuli ihan täysiä, mutta no, nyt täällä itse asiassa tuulee niin hirveästi. Yhtäkkiä vähän rauhoittui, just kun aloin kuvaamaan, mutta uskokaa pois. Ja sit vaan syötiin ja mentiin tyyliin nukkuun. Mut joo, nyt me ollaan tässä just pakattu melkein kaikki tavarat ja aletaan purkaa tätä telttaa, niin me voin kuvata, että missä tää meidän teltta nyt on oikein sitten yön tönöttänyt. Arvatkaa, unohdinko kuvata sitä videoa, kun se teltta oli vielä pystyssä, mutta tässä meillä siis oli se
tänne on tehty kivistä tämmösiä aika monia tämmösiä niinku tuulen suojia, mihin näitä tuolla asettaa. Nyt jatkuu taas matka tonne. Aika pitkään mennään suoraan, ettei hirveästi nousua tai laskua, mutta sitten lasketaan todella radikaalisti alas tonne seuraavalle majapaikalle, ja siellä varmaan ei sitten olekaan enää lunta. Tämmönen ihan vitun ylitys tiedossa, ja tää mies onneksi alkoi heittää tohon lisää kiviä, kun me vaan seistään täällä vieressä ja odotetaan, että meidän kulkureitti on valmis. Kohta on reitti valmiina. Siis onks mun nenä palannu? Mitä? Onkohan mun nenä vähän palannut? Eikä pikkasen. Vittu, miten täällä se on voinut palaa? No kyllä se nyt voi täällä vuoristossa. No niin, me tultiin sitten taas tänne meidän seuraavaan leirintäpaikkaan. Tää on ehkä siitä vähän kivempi, että tää ei ole tuolla vuoristossa lumin tuiskeessa keskellä hankia. Vaan tää on tosi paljon alemmas, kun me tultiin tuolta vuoristolta. Ja tähän nätti, tässä on tommonen järvi tossa noin. Ja täällä oli tommonen niinku ravintola, niinku mökki. Ja siis on tosi pieni ravintola, ja ei nyt ole mitkään huikeet menut siellä. Mut siis silleen, että ihan kiva, käytiin kattoo sitä ja ostin pikkolapullon valkoviiniä ja join sen jo. Musta tuntuu, että se nousi mulle jo päähän kuitenkin. Täällä on vaan vaellellut niin. Jotenkin toimii. Mut joo, ollaan siis telttakin jo pystytetty tänne. Ja. Voisin vaikka näyttää tuolta ulkoa vähän maisemia. Tehdään tässä nyt vähän ruokaa. Ja me ostettiin tommoset niinku laput, millä pääsee suihkuun silleen, että saa 5 minuutiksi lämmintä vettä. Niin käydään nyt sit täällä suihkussakin. Täällä ei tuule kovaa, täällä ei sada, täällä ei ole lunta. Aika luksusta, sanoisin. Tässä on tämmönen meidän bravuuriruoka, eli soijarouhetta. Nyt me laitettiin kans kuivattua sipulia tähän sekaan. Ja sitten tämmönen mummon perunamuussi. Laitoin vielä tommoset voiklyntit sulamaan tohon. Niin tää on semmoinen aika hyvä ja vielä tämmönen niinku kasvisruoka.
pysähdyttiin tähän repenkaa pikkasen lounastamaan näille kiville ja me oltiin just lähössä, niin mä oon aika varma, että mä näen Bigfootin tuolla. Ja se ei saa joku jossain. Mä näen jäätikkö noitte vuoren takana. Vähän sataa, mutta ei onneksi vielä ihan kaatamalla. Me ollaan tänne taas sitten leiriydytty ja ollaan syöty tässä ja tehty ties mitä. Käveltiin äsken tuonne kanjonille semmonen 45 minuutin kävely ehkä. Ehkä ei niin paljon ihan. Ja siis oli siis ehkä yhdet uskomattomista maisemista, mitä mä oon täällä nähnyt siis. Se näytti ihan kuin olisi hypännyt johonkin oikeesti kun on hienoon valokuvaan tai johonkin niinku sisälle, se oli ihan hullu. Mä en ottanut valitettavasti sitä kameraa sinne mukaan, mutta mä otin puhelimella kuvia niin mä voin, ja videoa, niin mä voin laittaa tähän. Eihän se nyt varmaan niinku välity niitten tuolta noin niinku yhtä hyvin, mitä se näytti tai niinku tälleen, mutta oli kyllä ihan hullu. Mä voisin vähän kuvaa, että mistä tää teltta nyt tönöttää. Tää on ihana, kun tässä kulkuttaa tämmönen puro niinku ihan meidän vieressä, niin kun me mennään nukkuun, niin kuullaan koko ajan tää pulputus. Pysähdyttiin tähän tämmöiselle lounastauolle ja ollaan nyt täällä syöty lounaan vaan leipää ja sit meillä on tommoista niinku aterian korvaavaa jauhet, mihin sekoitetaan vesi ja sit me ollaan syöty sitä ja sitten semmosia jotain energiaproteiinipatukoita, koska me ei nyt viitty tänne varata lounaalle mitään semmoisen retkikeittimellä tehtävää, koska me oltiin ihan varma, että miten hyvin tähän sit pystyy niinku pysähtyä retkikeittimellä säätämään. Niin. Tämmöstä evästä sitten. Ensimmäistä kertaa näin paljon vihreätä näkyy yhdellä silmäyksellä. Ei enää pitkään, että tää vaellus on ohi, mutta vielä olisi tämmösen yhden veden ylityksen paikka. Ja voin sanoa, että toi vesi on ihan jäätävän kylmää. Ja siis kun siinä menee, niin tulee oikeesti ihan siis kauhean panikki. Sitten vaan menee, kun pääsee loppujen lopuksi pois, niin jalat on hetken ihan jäässä. Ja sit kun sä hetken tassuttelet tuolla, niin sit ne alkaa taas lämpöä ja sit on vaan silleen, aah, ihanaa. Mut joo, nyt mennään. Ää.
nyt muistuttaa vähän enemmän jotain karhunkierrosta, kun ensimmäistä kertaa tultiin. Ja ihan muutama kilometri enää edes vaellusta jäljellä, niin tämmöseen vähän metsikköön. Ei tää kyllä varmaan ihan hirveän kauan kestä, mut tosiaan yltättiin se joki tossa. Ja oli ihan helvetin kylmää se vesi. Ja nyt sitten tultiin tänne metsikköön. No. Siellä se jäätikkö möllöttää. Meidän reili on tosiaan tullut päätökseen ja tultiin yöksi vielä tämmöiseen leirintäalueelle, mistä meillä sitten lähtee huomenna iltapäivällä 6 bussi. Ja tää on aika luksus, täällä on sauna, tuolla toi hobittisauna, tässä on tämmönen uima-allaski, joka höyryää. Ja tuolla on niinku kunnon keittiöt ja vessat ja kaikki, niin tää nyt ollaan yksi yö ja huominen päivä ja sit lähdetään takas Reykjavikin keskustaan. Ja tosiaan nytten hän on keskikesän juhla, nimittäin juhannusaatto on tänään Suomessa, tai siis onhan se täälläkin. Mutta mä en tiedä miten täällä juhlitaan. Reve onkin siellä Hello. Jo saunamassa. Miltä siellä tuntuu? Onko yhtä hyvä kuin suomalainen sauna? No niin, mä tuun ihan just perässä. Mut joo, meillä on tämmönen juhannuksen vietto nyt sitten täällä. Tuolla oli semmonen baari, mutta se meni valitettavasti jo kiinni, niin ei nyt päästä sitten ottamaan juhannushörpsyä, mutta huomenna sitten ehkä Reykjavikin keskustassa juhannuspäivän kunniaksi voisi vähän mennä juhlimaan. Mut joo, mä menen nyt saunoon. Hei!